ja elinympäristö sulle merkitsee? No, mulle merkitsee tietysti, koska mä olen Suomessa syntynyt ja asunut koko elämäni, niin luonto on ollut aina tosi lähellä. Mä olen asunut pienessä kaupungissa ja viettänyt lapsuuteni tosi paljon vanhempien kanssa mökillä, tai sitten me kierrettiin isän ja äidin kanssa Suomessa katselemassa erilaisia paikkoja, missä on kauniita kallioita tai koskia tai muuta. Luonto on mulle sellainen paikka, mistä mä saan energiaa ja missä mä rentoudun. Ja erityisesti jos mulla on mahdollisuus mennä metsään esimerkiksi hevosen kanssa, niin se on tosi rentouttavaa. Mä unohdan ihan kaiken muun. Mä saan vaan olla siellä metsässä eläimen kanssa ja sitten mun aivot puhdistuu ja mulla on taas aivan eri tavalla mahdollisuus ajatella. Kun mä olin lapsi kouluaikana, kun mä tulin koulusta, niin mä olin aina aika väsynyt siitä. Oli paljon meteliä siellä koulussa ja paljon kavereita. Ja voi olla, että halusin olla ihan rauhassa ja yksin, mutta sitten jos mä lähdin vaikka metsään kävelemään puoleksi tunniksi, niin sen jälkeen mä olin taas ihan hyvällä tuulella. Mä viihdyn tavallisesti metsässä enemmän yksin, mutta joskus on ihan kiva mennä metsään tai kävellä myös kaverin kanssa ja jutella. Mutta kaikista eniten metsä on mulle sellainen paikka, missä mä saan olla ihan omien ajatusten kanssa, ihan rauhassa ja kuunnella lintujen laulua. Täällä tällä hetkellä on aika ihana aurinkoinen sää ja linnut laulaa tosi kauniisti. Ja tuolla alhaalla puro solisee. Sieltä kuuluu puron ääni myös. Mitä luonto sulle merkitsee? Mitä elinympäristö sulle merkitsee? Oletko sä city-ihminen? Tarvitsetko sä kaikki palvelut lähellä? Vai oletko sä mieluummin maalla, metsässä, rauhassa? Molemmissa on positiivisia ja negatiivisia puolia, koska jos sä asut kaukana, niin palvelut on usein aika kaukana. Ja jos asut keskustassa, voi olla, että sä et tarvitse autoa ollenkaan ja sillä tavalla säästät luontoa. Mitä sä ajattelet tästä asiasta? Sä voit kirjoittaa tuonne chattiin ja kommentoida.